Sieltä tulee Tuomaksenkin kätösistä näitä TV-lähetysten lajeja nähtäväksenne. Ja tässä miehet 200 metriä. Aera. Roope Saarinen lähtee Ulomalta radalta Kalevan kisojen kakkonen. Ulkomaalaisvahvistuksiahan täällä on useita. Oleksei Potniakov, ukrainalainen. Tommy Random, britti, 21-vuotias, on entisiä Euroopan mestarin juniorimestareita. Oskari Lehtonen, Kalevan kisojen voittaja, Euroopan mestaruuskilpailussa jäi erävaiheeseen, oli mukana tuossa Suomen ennätyksen viestijoukkueessa. Samuel Ooseva, Iso-Britannia, ja Joona Efoloko, 18-vuotias vasta Tampereen juniorikisoissa, juhli siellä omalla ennätyksellään maailman mestaruutta. Jamal Roden Stevens, myös britti, juoksee sisärataa, 24-vuotias juoksija. Radan kolme Efoloko oli loistavassa kunnossa Tampereen nuorten MM-kisoissa. Juoksi alkuerissä ennätyksen, juoksi välierissä ennätyksen, juoksi finaalissa ennätyksen, eli kolmeen kertaan ennätys, ja se palkittiin siellä nuorten maailmanmestaruudella. Tommy Ramdan on brittien kymppi, kun Efoloko on brittien 8, kuvaa sitä, kuinka kova taso briteillä on tällä matkalla. Oskari Lehtonen kehittynyt vuodesta toiseen, ja tänä vuonna ennätys 20.88, ja erinomaisessa viestijoukkuessa mukana Berliinissä. Roden Stevens radalla 1, rata 2 tyhjä, radalla 3 Efoloko, 4 Ooseva, 5 Lehtonen, 6 Ramdan, 7 Potniakov ja 8 Roope Saarinen. Ja takasuoralla tullaan maaliin, eli takasuora on maalisuora tällä kertaa, ja hyvän näköisesti tulee kyllä Oskari Lehtonen johtaa tätä porukkaa, kun tullaan viimeisiä 50 metriä, ja Lehtosen askel on nopein tänään. Lehtonen maaliin ykkösenä, 20.89, ja nyt onko ennätys, koska tämä aika saattaa vielä tässä muuttua ja pyöristyä. Lehtosen ennätys 20.88, 20.89, se aika ei siitä muutu. Sadasosan päähän omasta ennätyksestään. Oskari Lehtonen aika kovassa porukassa, tähän tasoon pesee kaikki. Saa kyllä erittäin kovia päänähtöjä tässä, voittaa tilastoissa näistä puoli sekuntia kovempia miehiä. Erinomainen juoksu Oskarilta, todella hyvä lähtö, ja hänelle tutusti erittäin vahva kaarre ja kaarteesta ulostulo, ja nyt myöskin tuo ero muihin säilyy. Oskari Lehtonen juoksi kaikkien aikojen toiseksi parhaan juoksun. Se juoksi erittäin hyvin myöskin Berliinissä, 21.06, 0 tuulissa siellä. Kaasalaisella ja Lehtosella kenkä rullaa kyllä tänään. Kyllä kaasalainen olisi tässä toisessakin erässä pärjännyt. Siellä on Tommy Random, britti, kilpailun kakkonen aerassa, 21.06. Samuel Ooseva kolmas, 21.08. Ja Efoloko 21.28 jää noista Tampereen hyvistä ajoistaan. Roope Saarinen erä viides, 21.34. Lehtonen siis sadasosan päähän ennätyksestä.